Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa tänne uuden Breedcast-videon pariin. Toivottavasti tykkäätte, jos yhtään tykkäätte, heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Ja joo, me päästiin Skylands-mappiin ja pelataan shadereillä. Me pelataan 1.14 versiolla, mutta musta tuntuu, että mä haluan kyllä vaihtaa 1.8.9 takaisin. Pikkuhiljaa tää rupeaa olemaan aika rasittavan tuntusta tää pelailu tämmöisellä hitaalla huonolla versiolla. Oikeastaan 1.14 on ihan ok, mutta mä en tykkää näistä uusista niinku miekoista tai itemeistä oikeastaan yhtä. Sinällä aika pyllystä. Noin, sieltä osuu nätisti jotakin päähän ja seuraavaksihan meidän tehtävänemme olisi ottaa tästä tehdä puupikakse, hakata tästä kiveä ja tehdään kivipikakse. Yes, näin siitä tuli hieno. Otetaan tästä vähän hiiltä noin. Tehdään meille torcheja ja heitetään tuohon toiseen käteen, niin me nähdään täällä eteenpäin täällä luolissa. Ja seuraavaksi me katsotaan, että onko tässä reunalla mitään. Me ollaan tosiaan sininen tiimi, eli me ei tunne eniten vielä, joka on sinällään aika hyvä meille. Toivottavasti kukaan ei lopeta kuittaa, koska ne on niin huonoja. Hehe. Joo, eli tiedätkö te, maailman nostalgisin asia. Pihalla kylmä, pimeetä, lunta, jäätä. Ei kiinnostaisi yhtään mennä sinne. Sitten Minecraftissa lumi. Siis se fiilis, se lämmin joulunen tuoksu, mitä sisällä on. Ja sit niinku Minecraftin talvi. Siis se on ihan paras, ihan oikeesti. Mä en tiedä, miksi mulla on hirveen nostalginen tunnelma nyt tässä siitä. Mä vaan odotan, että pääsen niinku taas nauttimaan Minecraftin joulusta ja talviupdateista tai serverin talviupdateista jostain. Ihan muutama kuukausi vielä. Valitettavasti. Lel. Okei, se ei tuu tänne. Tai ammu tänne siis. Okei, no me ollaan tässä, eli me voidaan mennä vaan ylöspäitä. Okei, täällä on rautaa. Miksi ei kukaan tullut hakemaan näitä? Ihan tyhmiä kaikki. Kaikkialla pitäisi olla kolmen suoni. Ai sokeli. Okei, syödään äkkiä tässä välissä. Mainitaan vaikka nää ironit tästä sillä aikaa, kun me hiilotaan vähän, toi oikeesti sattuu aika paljon. Ja en mä tiedä mistä mulla on lähtenyt noin paljon HP:ta. Otetaan äkkiä tää yksi rauta tästä, mennään takas tuon sisäpuolelle. Pelottaapi. Hihii. Okei, tehtäisikö uuni vaikka tänne? Se olisi olla ihan fiksu veto. Ei silleen, että meidän niinku tarvitsisi ihan hirmukiireellä sulatella asioita, mutta kun ei meillä kauheasti ylimääräistäkään aikaa ole. Koska meidän pitää myös keskittyä siihen mainaamiseen, joten laittaa noin nyt sulat tonne, niin me voidaan keskittyä mahdollisimman pitkään mainaamiseen. Joo. Nyt tuli hyvät setit. Noin. Joku rikko lasia tuolla jossain, mä kuulin vaan semmosen. Tai jäätä tai jotain. En mä usko, että täällä jäätä on, koska tää ei oo se lumibiome, missä me ollaan. Oli mulla FPS. Okei. Shadereillä FPS yllättävän hyvä 1.14 versio. Joo. Ei se harvemmin se menee alle 60 oikeastaan missään tilanteessa. Toi hyvin pystyy tää kone niinku handlaa kaiken. Minecraftissa tapahtuu. Ei nyt ihan älyttömästi kummiskaan, mutta niinku suurimman osa.
meillä on 5 rautaa vasta sulanut, meillä on avaattajalla on 18, kun meillä on. Ja me tarvitaan 26, eli 8 suoni, kun löytyisi, niin se olisi ihan näppärä. Ja meillä hajoo ihan kohta pikakse. Just löydettiin ironi ennästä. Okei, me ollaan vieläkin johdolla, meitä on edelleen eniten. Toivottavasti ihmiset osaa mainata ja me ei olla ihan älyttömässä alivoimassa, kun me päästään tältä ylös päin ja tota... Niin. Mä en yhtään tiedä, mikä mun renderdistansa on tai mitään. Kai se ihan riittävää. 7. Laittaa 12. Nyt se on riittävä ainakin. Okei, timanttia. Seuraava hommahan voisi olla siis se. Tehdään tästä äkkiä iron pikaksi. Periaatteessa hävitään tässä vain yksi ironi. Niin se on ihan ok. Plus me voidaan treidata. Koska siis nois alun perin toi iron nyt mennyt miekkaan. Ja siitä olisi niinku lähtenyt yksi ylimääräinen. Mutta me saatiin niinku timanteilla korvattua se. Mä en kyllä tee 3 timantilla mitään, että mä voin oikeasti sponsoroida tän jollekin. Noin. What are you supposed to do in this game mode? Pelata, voittaa. Paras. Niinku ihan kaikissa peleissä. Tai pelimodeissa. Onkohan meillä nyt tarpeeksi? En ihan usko. Plus 6 on 23. Nyt puuttuu yksi ironi. Ootko edes tosissas? Mulla tulee viestiä, mutta mä en jaksa kattoa niitä. Mä en kiinnosta. Ei kiinnosta, ei. Hei, voisiko ihan oikeesti nyt joku... Yes. Lurps. Nyt me mennään tästä. Tänne. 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 Sitten me heitään noi tohon. Otetaan kaikki ekstra tosta. Tehdään äkkiä timanttimiekka. Noin. Käydään heittää jollekin ekstra timantti. Ouch. Toi oikeesti tekee ihan pirusti lämää. Okei. Okay. Mä ihan oikeesti saan tästä vaan sieniä. Tavallaan haluaisin käyttää sienisoppaa mun ruokana. Mä en ihan niin porovari oo tässä videopelissä vielä. Okei, okay, on tääkin tapa siis. Mä näinkin tehdä. Mä en ihan usko, että mun tiimiläiset arvostaa sitä, että mä syön nälkääni näitä. Menee tää näinkin. Ei enää nälkä. Mitä varten mun noin ihmeen tota upposetkin hävii, kun mä syön sienisoppaa, mistä lähtien niin on käynyt. Nyt mulla on 4 näitä. On 26 sekkaa aikaa tehdä armorit ja vähän sienisoppaa.
Tarvii vielä yhden tämmösen ruskean siinä. Ei. Tää on niinku silkkaa vittuilua. Ihan oikeesti. Ja sit se on tos. Nyt sit loppu tämmönen. Koulukiusaamista. Okei, Britkes are spawning. Äkkiä. Noi. Mennään kohta ylös. Päästään tästä näin. Mä toivon, että mun tiimiläiset ei ole lähtenyt pakoon jotain. Okei, missä tiimissä? Mä olin sinisissä, eli sinis menee täällä aika kovaa tahtia. Tuolla on sininen kanssa, tuolle mä annan semmoisen timantinkin. Siitä yksi tappo. Hei! Nätti. Yes. Mitäköhän nää jotain no armor challenge? Mä ihan oikeesti rupesin pikkuhiljaa tarvistaa ruokaakin. Mä en voi muussuttaa näitä sienisoppia ihan niinku just silloin, kun tekee niinku vähän mieli ruokaa. Ja mä en uskaltanut mennä tonne enää. Otetaan tosta soihtu. Noin. Soihtu laitetaan tohon. Okei, men tiimeläinen vähän niinku rektas nää. Onks täällä ylhäällä enempää tyyppi? 76 blokkia tuonne päin ja 10 ylös. Nyt meillä loppuu arvoit kesken. Me voitettiin! Vitsi tää oli helppo ja mä sain pitää mun soihdutkin. Vitsi mikä peli. Siinä mennään aika lujaa Ender Dragoni. Räyrä! Tuon voisi laskea murhaksi. No mutta joka tapauksessa toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte tästä jaksosta, niin heittäkää tykkäys, tilatkaa kanavassa niin, että on vielä tehnyt. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao, kelis, ciao ja heipä hei!